Helle. Hirvee. On muuten varmaan perjantainakin, kun Konsan salissa alkaa Rajaton taidefestivaalin avauskonsertti, jossa esiintyy muuten muun muassa pianisti Jaroslava Kotorova, jolla kuulema, Slava, sullako on vinkki, siis mitenkä helteessä? On! Tässä mulla on semmonen vinkki, että jos teillä sattuu olemaan käydä meidän ihana Karjalan Hellilehti tai jopa tahansa paperinpanaa, jopa meidän hienon festivaalin ohjelma, siitä voidaan tehdä viuhka. Siis kyllä voidaan näinkin tehdä viuhka, mutta ei ihan kätevä ole, eiks vaan? Käsivässä, niin. Mutta jos me tehdään ihanan pienin taivutuksen avulla tuommoisen systeemin, eli tehdään tavallaan niinku haitari, eiks vaan? Joo, käännetään ja väännetään tuosta noin. Ja kohta se on valmis. Sit se pysyy kädessä paljon paremmin. Ja tyylikkämmin. Kyllä. Niin. Se on elegantti. Se on elegantti ja sit se, tiedätkö, se on toimiva. Yksinkertaisesti toimiva. Okei, eli nyt mulla on tommonen pieni palka, mutta voilà. Tästähän tuli viuhka. Kaunis. Ja toimiva. Kokeilepas. Kyllä tekee hyvää. Kiitoksia, hauskaa festarista.